Nonni, eli terve vaan kaikille jälleen. Ja niin kuin näkyy, niin nyt taas jatketaan tämän matchdown parissa. Ja tosiaan viime kerralla tehtiin sitä jousitusremppaa ja päästiin tekemään ensimmäinen osa siitä. Eli tehtiin nämä etuiskarit ja otettiin takapää pois. Mutta sieltähän näkyi sitten, että takapäästä ne ylälautaset oli aivan ruostunut hajalle. Mutta tosiaan nyt mä oon sitten nostanut uusia osia. Ja ne löytyy täältä. Elikkäs mä löysin tällaisen takaiskarin ihan ehjän. Tässä on jousi ehjä. Ja no, pölysuoja täällä on myös ehjä, mutta tämä kumminkin puretaan. Ja täällä sitten tämä ylälautanen näyttää ihan suht ehjältä. Ja tämä oli tosiaan käytettynä ja tämä löytyi purkaamolta, että tämä ei juuri maksanutkaan mitään. Ja sitten toiselle puolelle piti ostaa ihan täysin uusi ylälautanen, nimittäin toista tällaista ehjää. Ehjää takaiskaria ei löytynyt, missä tämä ylälautanen olisi ollut ehjä. Mutta tosiaan tällainen löytyi. Ja tämä oli hieman hintavampi osa sitten kuin tämä käytetty iskari. Mutta tosiaan hinnan ymmärsi saman tien, kun katsoi tähän pussiin. Nimittäin se on Mazdan täysin alkuperäinen osa. Että syvästi ihmettelen, että miten näin vanhaan auto löytää tällaisen osan täys alkuperäisenä. Mutta tosiaan nyt puretaan tästä tämä käytetty iskari. Ja katsotaan, missä kunnossa tämä ylälautanen täällä on. Ulkoisesti se näyttää, että se on ihan kunnossa, mutta niin se näytti myös noissa vanhoissa, jotka mä purin. Mutta tosiaan, nyt sitten puretaan tämä iskari ja toivotaan, että kaikki on kunnossa, että päästään tekemään tämä takaiskari homma loppuun. Elikkäs tässä on nyt sitten tämä meidän varaosa iskari purettuna. Mä sen tosta puristin kiinni ja Täältä avasin tämän mutterin ja tosiaan niin kuin näkyy, niin täällä tämä ylälautanen on aivan priima kunnossa, melkein niin kuin uusi osa onneksi. Ja tällä päästään nyt sitten vauhtia, tämä suojakumi täällä kanssa on ehjä ja sitten täällä tämä jousi näyttää, että ei puutu mitään kiekkaa, tämä on täysin ehjä ja nämä kohtas täällä, just niin kuin piti nämä kohdat täällä. Mutta tosiaan tämä nyt sitten mä puran tämän tästä kokonaan ja sen jälkeen sitten otetaan tämä meidän vanhempi iskari täältä ja aletaan tätä sitten kasaamaan. Eli kyseessä on sitten nyt tämä oikea puoli, niin tänne vaihdetaan tuo pölysuoja ja sitten pistetään tuo varaosa iskarista uusi jousi tähän ja sen jälkeen sitten ylälautanen ja sen jälkeen sitten tämän oikean puolen saakin laittaa jo kiinni. Okei, eli tässä olisi nyt sitten iskari tänne takapäähän oikealle tehty valmiiksi. Ja tosiaan mä sain tuon mutterin tuolta ja kiristettyä. Ja tää olisi nyt täysin valmiina tää iskari tässä nyt. Ja täällä on nyt siis tämä uusi pölysuoja. Ja tuolla on sitten se sisempi se muovin pala, mikä nyt onkaan ikinä. Niin se on siellä nyt kiinni. Ja täällä on tämä yläpään lautanen laitettu jo kiinni uusi. Ja mä sen maalasin tosta, että pysyy hetken vähän parempana edes. Mutta tosiaan, tämä on nyt sitten valmiina. Mä otin tähän vielä tämän vanhan iskarin, että se toinen iskari näytti olevan pikkusen uudempi ja vähempi ajetumpi, joten mä en halua, että näyttää sitten tärinätestissä katsastuksessa niin, että toisella puolella on aivan uusi iskari verrattuna näihin vanhoihin. Eli näillä vanhoilla iskareilla vielä mennään, että on tasainen sitten kyyti. Mutta tosiaan, tämän saa nyt pätkiä tuonne sitten kiinni. Ja sen jälkeen mä teen sitten vasemman puolen ja sitten alkaa olemaan jousitusremontti valmis. Okei, eli nyt alkaa olemaan iskariremontti aika lailla valmiina. Eli mä sain tosiaan tänne nyt kiinnitettyä tämän kunnostetun iskarin ja tuolla on uusi pölysuoja niin kuin näkyy, että nyt on ehjät pölysuojat ja tää puoli on jo ruuvattu kiinni ja mä tein sitten tämän vasemmankin puolen tässä saman tien, että täälläkin on nyt tämä uusi pölysuoja ja Tämä on kiinnitetty joka paikasta, ruuvit on kiinni ja niin edelleen. Eli tosiaan, nyt olisi sitten tarkoitus vielä tämän jakson aikana vaihtaa tänne nämä koiranluut, jotka on aivan niin kuin hapertunut niin kuin näkyy. Ja sitten vielä olisi tarkoitus vaihtaa nämä vakaajan puslat tänne. Ja mulla on tosiaan täällä nyt nämä vakaajan puslat ja koiranluut paketeissa. Ja täältä nyt avataan, niin täällä taitaa olla etupäähän koiranluut. Eli tosiaan mä alan nyt näitä irrottelemaan tuolta. Mä veikkaan, että ne pitää saman tien vetää sieltä poikki ja sillä ei mitään väliä ookaan, koska ne on jo valmiiksi niin hajalla, niin luultavasti vaan poikki ja asentaa uudet sinne paikoille.
Okei, eli sieltä nyt lähti sitten nämä koiranluut irti ja ne tuli tällaisina pieninä palasina täältä pois, että vedin ne suoraan rälläkällä poikki, että mitäs tällaisilla tekee. Tosiaan mulla on tänne nyt sitten uudet ja niitä saisi asennella paikoilleen, mutta tosin tässä nyt kävi sellainen pieni juttu, että kun mä otin tämän kallistuksen vakaajan irti, niin täältä kallistuksen vakaajasta puslat, ne olikin sattumoisin aivan sitten eri kokoiset, mitä nämä, mitä on tullut postissa. Ja niin kuin näkyy, niin tämä reikä näissä alkuperäisissä on paljon isompi ja sen huomaa heti, että näitä ei tuonne saa väkisinkään menemään tuonne vakaajaan. Eli tällaiset pitää nyt käydä hakemassa uudet, oikean kokoiset ja asennella sen jälkeen sitten noita. Mutta tosiaan takapäästä saisi kans ottaa sitten nämä koiranluut pois ja vaihtaa ne sinne. Ja sitten jatketaan seuraavalla kertaa projektia niin, että asennellaan tuota etuvakaajaa tuonne kiinni. Mutta siirrytään takapäähän. Okei, eli mä otin tästä takaa nyt nämä koiranluut irti niin kuin näkyy. Ja nekin tosiaan rälläkällä vedin ihan poikki ja tuossa on ne jämät siitä. Mutta tosiaan tänne puolelle nyt saisi lähteä sitten kiinnittelemään tätä. Ja toiselle puolelle kans mä sieltäkin jo vedin poikki ja täällä on toinen koiranluu sitten. Mutta tosiaan saadaan nämä kiinni, niin sitten takapää on täysin valmiina meillä, että tänne tuskin pitää enää mitään puslia aivan välittömästi vaihdella. Okei, eli mä sain tänne nyt tämän koiranluun ruuvattua paikoilleen ja se on nyt täällä paikoilla ja täällä on iskari vaihdettu pölysuoja. Eli tämä nurkka on nyt täysin done. Tänne ei tarvi enää mitään muuta tehdä kuin hitsailuita sitten aivan lopussa. Ja samoin tämä oikea puoli täältä takaa, niin mä tänne ruuvasin tämän koiranluun. Se on siellä tukevasti kiinni ja iskari on tukevasti kiinni ja siellä on uusi pölysuoja. Tosiaan takapää on nyt täysin done. Tänne ei tarvi enää mitään tehdä. Ehkä saattaa käsijarrua joutua pikkusen loppuvaiheella sitten kiristelemään. Eli näitä peltitöitä sitten tulee myöhemmin vielä täältä esiin, mutta ne on sitten myöhemmän vaiheen töitä. Ja tosiaan ensi kerralla jatketaan sitten etupäästä, kunhan mä vaan käyn hommaamassa sinne uudet vakaajan puslat, jotka ei nyt tällä kertaa sopinut, niin ensi kerralla sitten jatketaan niiden parissa. Ja tosiaan mulla on tässä tämmönen lista, että mitä kaikkea tähän autoon pitää tosiaan tehdä. Nää ei oo tässä missään järjestyksessä, mutta voitais nää nyt tästä käydä läpi. Eli tosiaan paikkojen teko, niitä tehdään tässä koko ajan kun keritään. Hitsaus sitten aivan lopuksi ja kittaus sitten vielä myöhemmässä vaiheessa. Takaiskarit, nehän saatiin tällä kertaa tehtyä, niin viivataan ne jo yli tuolta. Noin. Sitten vakaajan puslat, ne jää ensi kerralle, koiranluiden vaihto. No, ne tuli jo tässä suurin piirtein tehtyä, niin nekin voidaan tuosta jo viivata yli. Ja sitten täällä on sisustan kasaamista aivan loppuvaiheilla. Muoviosien purkua pitää vielä etupuskuri ottaa irti ja niitä sitten hioda erikseen. Sitten ovilistan korjaus, joka tosiaan näkyy siis tässä. Tämä on täältä näin mennyt poikki. Ja sitten tämä takapääty tästä listasta on tänne notkahtanut alaspäin, niin se pitää oikasta. Ja sitten täältä näin löytyy vielä hiontaa, sitä reilusti koko auto pitäisi. Ja maalaus sitten, ihan viimeinen homma, pitää maalata auto. Sitten teippaus, no tietysti pitää paperoida ikkunat ja kaikki maalauksen ajaksi. Jarrujen korjaus, se alkaa olemaan aika finaalissa. Se jarrupääsylinterin korjausvideo tulee tässä piakkoin. Sitten laturin korjaus. Tää ei tosiaan ladannut tää auto, joten tää laturi täytyisi korjata. Sitten huolto, öljynvaihto, suodattimien vaihto. Sellaiset on varattu siihen. Sitten kattoverhoilun pesu. Täällä oli tosiaan kattoverhoilu siis aivan törkeässä kunnossa. Ja se pitäisi saada jollakin tavalla pestyä. Sitten täällä vuotaa muutama tiiviste.
ainakin peräkontista ja oikean oven tiiviste tai suotaan. Ne pitää varmaan vaihtaa tai katsoa, että voiko niille tehdä mitään. Sitten takakontin kaasuiskarien vaihto. Peräluukku ei tosiaan pysy ylhäällä, ne pitäisi vaihtaa. Sitten tulpan johdot, no ne menee varmaan huollon kanssa samaan jaksoon, että ne oli pikkusen huonossa kunnossa, saa nähdä vaihtaako kokonaan sitten. Sitten etulokarista löytyy lommo, ne pitäisi oikasta. Ja sitten täällä on vielä jakopää kysymysmerkillä ja kansiremontti kysymysmerkillä. Mutta tosiaan tällainen lista olisi vielä niin kuin tehtävänä töitä, hyvin pitkä lista. Ja tosiaan tää olisi tarkoitus yrittää saada tähän nyt vapuksi valmiiksi. Että saa nähdä, miten tässä nyt käy. Hommaa on paljon, mutta ei ole hirveän isoja hommia enää paljon. Että laturin korjauskin se on todella nopea homma varmaankin. Vaihtaa hiilet sinne vaan. Mutta tosiaan, me jatketaan sitten ensi viikolla. Ja se on siihen asti, moikka! Pistosaha.